kohtaaminen. Tänään kyseessä viime kaudella joukkueet kohtasivat runkosarjassa 4 kertaa. Voitot tasattiin kristillisesti 2-2, pisteet 6-6. Miten lähtee tämä kausi näiden joukkueiden välillä sitten käyntiin? Se nähdään tässä tuokion kuluttua. Ja näin saa sitten pitkän myllytyksen jälkeen JYP vaihdettua tuoreempaa jalkaa vielä alivoiman viimeisille sekunneille. Tätä hyödyntää sitten, kun vaihto siellä on vähän kesken, niin TPS Nakladao Koskiranta. Smolenak edelleen jatkaa tuossa maalin edustalla. Nyt on paikka! Ja siitä naulaa! Steven Saigo kauden ensimmäiseen otteluun! TPSn 1-0 johtoon, ja nyt se on sitten ihan sillä hilkulla, että oliko se ylivoimamaali vai ehtikö sieltä Mikko Kaltema takaisin laatikkoon. Yhtä kaikki, hän on tullut takaisin, 24-vuotias kanadalainen Steven Saigo. Toinen erä liikkeelle. Ja samalla täällä kuulutellaan vielä nuo maalin syöttäjät oikein, mutta ne ovat juuri ne, mitä tuosta tilastoista sanoin. Eli Lash ja Koskiranta, kun siellä sitten JYP-pelaajat tuulettelevat jo maalia, mutta se on ennenaikaista. Tästä tuo tilanne tulee, hieman TPS-puolustus sekoilee, Gaspers ajaa tilanteesta ohitse. Kiekko nousee yläilmoihin ja käsien kautta Hännikäinen tulee siihen. Ja tätä mieltä nimenomaan TPS-pelaajat olivat, että siinä on käsisyöttö ennen tätä. Katsokaa tästä, Hännikäinen ottaa tuo kädellä alas kiekkopeliin. Ja siitä se sitten suditaan. Gaspers näyttää välittömästi käsisyöttöä tuohon. Tiedä, onko videotuomari sanonut, että ei tässä saa mitään selvää, että vetelee ihan omasta päästä. Nyt tulee tuomio. Käsimerkit näyttävät sen, että ei maalia. Aloitusvoitto Tepsille. Ylivoima jatkuu tästä. Saigo viivalta lähettää sen sinne maalille ja siellä huseeraa. Siellä huseeraa mustapaitaista miestä tehokkaasti. Nyt katsoo sitten vierestä ihmetellen. JYP puolustus, kun Saigo laukaus sieltä tulee läpi. Ja Tarkki on voimaton. Laidan kautta. Nyt on keskustassa tilaa. Sinne tulee hyvin Hännikäiselle. Hännikäinen vetää ranteella suoraan päin Steven Saigoa. Tästä JYP kuitenkin irtokiekko. Löfman kääntömaalille ja komea kavennus maalitekijänä Jani Tuppurainen. Kauden 6. maali. Ja olipa komea heitto Löfmanilta luukulle. Ja siitä iskee Tuppurainen kavennuksen 2-1. Kun 5:46 on pelattu otteluun. Toista erää JYPin kannalta erittäin tärkeä maali. Se tulee peliin mukaan. Ja siitä muuttaa kiekko suuntaan. Ja tämä on jo huomattavasti vaikeampi. Ilkka Pikkaraisen kääntö pienestä kulmasta. Tässä on Tarkki hereillä ja nyt tulee sitten vastaiskuun Erik Perin. Perin laidan kautta Hubacek laukoo. Kulma on pieni, mutta siitä kuti vielä lähtee. Hietanen levittää, Niku laukoo. Perin ottaa irtokiekon ja se menee maaliin. Erik Perin siitä maalin kulmalta ruokkii luukulle. Ja siinä on sitten TPS-pelaajia itse säätämässä tuota kiekkoa. Kiekkoa viivan JYPin kannalta oikealle puolelle, TPS:lle karmaisevammalle puolelle. Kauden 4. maali, 10 tehopistettä kasassa. Kanninen painaa ensimmäisenä päätyyn, 19-vuotias liigadebytantti. On pelannut ihan ennakkoluulottomasti tänään. Ja turha sinne laatikkoon on lähteä kumartelemaan ja hyssyttelemään. Nyt tulee Gaspers, lauko, irtokiekkoon, Otto Karvinen! Ja TPS johtaa 3-2. Toiminta kiekkoa maalille. Hyviä asioita tapahtuu. Tarkki torjuu ensimmäisen, mutta aivan yksin on Otto Karvinen paikalla. Ja 24-vuotias hyökkääjä iskee sitten liigauransa ensimmäisen maalin 8. ottelussa. Tarkki on siis ollut viimeistä minuuttia pois maaliltaan. Perin häviää tällä kertaa aloituksen, mutta paineella siitä tulee vielä Perinin paikka. Lassila seisoo edessä ja nyt TPS:llä mahdollisuus ratkaista tämä lopullisesti. Ei mene kohti maalia, mutta kellossa aika riittää. Karvinen poimii tämän kiekon ja vielä Koskiranta tyhjää maaliin. Onpa hyvä venytys siinä vielä JYP-pelaajalta, mutta se on laiha lohtu. Tämä torjunta Jani Tuppuraiselle. Klassinen jalkapyyhkäisy.
3-2, loppunumero.